Katsotaan tällä videolla, miten Pinjan uudella oppimispäiväkirjalla voi tukea opiskelijan itseohjautuvuutta ja itsearviointitaitojen kehittymistä. Täällä on tehty opiskelijalle kaivosalan työtehtävissä toimiminen, tutkinnon osasta oppimispäiväkirja ja annettu tuonne ohjeita, linkki e-perusteisiin, josta opiskelija voi käydä katsomassa tarkemmin, että mitä ne ammattitaitovaatimukset on. Sitten on ohjeistettu opiskelijaa, että kuinka usein tänne päiväkirjaan kirjoitetaan ja millä lailla sinne sitten reflektoidaan sitä omaa osaamisen kehittymistä e-perusteiden pohjalta. Opettaja on tänne lisännyt tämmöisiksi osioiksi tutkinnon perusteista ammattitaitovaatimukset. Tässä tutkinnon osassa oli nyt 4 ammattitaitovaatimusta. Ja opiskelija on tehnyt sitten merkintöjä, joissa hän on valinnut aina tämän osion, että mistä tutkinnon osasta hän kokee harjoitelleensa ja oppineensa uusia asioita. Niin katsotaan tässä lyhyesti, miten opiskelija tekee merkinnän. Opiskelija valitsee tuolta lisää uusi kappale. Sitten hän valitsee täältä valikosta sen tutkinnon osan, josta hän e-perusteiden pohjalta kokee harjoitelleensa työtehtäviä. Niin otetaan vaikka tuolta tuo aliin ja sitten tuohon, jos opettaja haluaa käyttää tällä tavoin, että tänne laitetaan se viikko, millä viikolla tätä työtä on harjoiteltu, niin sitten opiskelija kirjoittaisi tuonne vaikka, että viikko 10. Ja sitten opiskelija kirjoittaisi tuohon jotain tekstiä, sieltä lorem ipsumit pamahti hienosti tuohon. Tietenkin opiskelija voi tuolta liittää jonkun kivaan aiheeseen kuuluvan kuvaankin. Ja sitten tallennan muutokset. Ja nyt tänne tuli sitten merkintä tänne viimeiseen ammattitaitovaatimusosioon viikolta 10. Niin tästä opiskelijan merkinnästä. Niin tämä ei ole kovin monimutkainen kyllä opiskelijalle käyttää ja näkee tällä yhdessä näkymässä paljon näitä omia merkintöjä. Opiskelija voi myös ladata itselleen sitten tämän esimerkiksi HTML-taulukkona, Excel-taulukkona, PDF-tiedostona, niin tämän oman oppimispäiväkirjansa. No nyt ollaan opettajan näkymässä katsomassa samaa oppimispäiväkirjaa, niin katsotaan, että miten Jaana testaa ja ykkösen vastauksia voi nyt sitten opettaja täältä tarkistaa. Niin opettajalla on tämmöiset työkalut täällä, kun hallinnoi oletusosioita, opiskelijoiden edistyminen ja opiskelijoiden vastaukset. Täältä opettaja on lisännyt nämä oletusosiot. Täältä näkyy opiskelijoiden edistyminen näin, että montako osiota sinne on tehty ja montako vastausta on kirjattu. Ja tähän sarakkeeseen voi kirjoittaa työpaikkaohjaajan sähköpostiosoitteen ja kun painaa tallenna, niin työpaikkaohjaajalle lähtee sähköpostiviesti ja linkki tämän kyseisen opiskelijan oppimispäiväkirjaan, jolloin työpaikkaohjaaja voi seurata myös oppimispäiväkirjaa ja kirjoittaa kommentteja opiskelijalle, jos ehtii. Katsotaan nyt tuolta Jaana testaa ja ykkösen vastauksia. Niin tällä tavoin täällä nyt sitten näkyy näitä opiskelijan kirjoituksia. Tietenkin huomattavasti kivemman näköinen, jos sinne on tullut myös jotain kuvia. Mutta opettajakin voi täältä ladata ihan samalla tavoin kuin opiskelija, niin sitten tuon koko kokonaisuuden itselleen näkyviin ja sitten opettaja työpaikkaohjaaja voi kirjoittaa tuonne jotain kommentteja opiskelijalle. Mutta tehdäänpä nyt niin, että katsotaan miten tämmöinen oppimispäiväkirja tehdään. Laitetaan muokkaustila päälle. Sitten mä menen vaikka tuohon oppimispäiväkirjaosioon. Täältä otetaan oppimispäiväkirja Pro. Ja nyt mulla on tuolla tuommoinen ajoneuvoalan tutkinnon osa,
ajoneuvon huoltotyöt 25 osaamispistettä. Laitetaan se tuohon päiväkirjalle nimeksi. Siis tätähän ei ole tällä tavalla pakko käyttää tätä päiväkirjaa, mutta esimerkinomaisesti, jos nyt tehtäisiin tutkinnon osaan tämmöinen päiväkirja. Tähän kirjoitettaisiin sitten opiskelijalle ne ohjeet, pantaisiin linkki e-perusteisiin. Mäpä näytän, miten se tehdään. Niin tuohon tutkinnon osaan tuolta kopioidaan tuo osoite. Sitten tehdään tuosta e-perusteisiin sanasta linkki, liitetään tuohon se osoite ja laitetaan avaa uudessa ikkunassa, niin opiskelijan on helpompi käyttää sitten tuota sivustoa, kun ne on niin kuin rinnakkain auki tuolla ylhäällä, toisella välilehdellä e-perusteet ja toisella välilehdellä sitten päiväkirja. Ja sitten tässä annetaan ohjeet päiväkirjan täyttöön. Ja seuraavaksi oppimispäiväkirjan tyyppi. Täällä on 3 erilaista oppimispäiväkirjaa. Ohjattu, päivämääräperustainen ja osiot. Ja tämä on nimenomaan nyt osiotyyppinen päiväkirja, jolla mun mielestä voi niin kuin paremmin tätä itseohjautuvuutta ja itsearviointitaitoa tukea. Että niin kuin päivämääräperusteinen on semmoinen ihan normaali päiväkirja, että siinä ei tarvitse opettajan oikeastaan tehdä mitään esivalmistelua muuta kuin sanoa, että täytät päivittäin sitä päiväkirjaa, niin se on sitten siinä. Mutta tässä pikkusen pitää opettajankin tehdä tämmöistä pohjatyötä. Sitten täällä arviointiasetuksissa ei ole mitään tässä päiväkirjassa. No sitten on nuo moduulien yleiset asetukset. Mä nyt tarkoituksella jätän tähän tämmöisen erilliset ryhmät, ryhmämoodin, mikä on oletuksena. Niin te näette sitten, että mitä siitä mahdollisesti aiheutuu. Opiskelijoiden edistyminen kohtaan laitetaan sitten, että opiskelijat voi merkitä päiväkirjan valmiiksi sitten, kun he ovat itse sitä mieltä, että päiväkirja on valmis. Sitten painetaan tallenna ja näytä. No nyt meillä on siellä päiväkirja. Täällä on hienot ohjeet ja nyt sitten pitäisi tehdä ne oletusosiot. Mä käyn täältä e-perusteista nyt katsomassa. Niin opiskelija valmistautuu ajoneuvon huoltotöihin. Mäpä laitan tuolta nyt hallinnoi oletusosioita, lisää uusi oletusosio, liitän tuohon ja sitten laitetaan ajoneuvon huoltotöihin valmistautuminen on ehkä kivempi nimi tuolle osiolle. Opiskelija tekee ajoneuvon huoltotöitä, pannaan ajoneuvon huoltotöiden tekeminen. Ajoneuvon huoltotöiden tekeminen. Ja niin edelleen. Mä hetkeksi paussille, mä teen nuo toiset sillä aikaa. No niin, nyt mä oon paussin aikana tänne laittanut nuo kaikki 4 ammattitaitovaatimusta, mitä tuossa tutkinnon osassa oli. Eli mulla on oikeastaan nyt tämä päiväkirja valmis. Jos me nyt katsotaan täältä opiskelijoiden edistymistä, niin täällä lukee, että jotta näkisit tämän sivun, sinun tulee kuulua ryhmään, ei näytettävää. Ja sama juttu opiskelijoiden vastauksissa. Niin tämä on nyt se, minkä takia mä äsken mainitsin siitä moduulien yleiset asetukset kohdasta. Eli mennäänpä nyt takaisin tänne asetuksiin katsomaan. Se oli tämmöinen kohta, niin tämä, että täällä on nyt päällä tämä ryhmämoodi, erilliset ryhmät. Jostain syystä tässä oppimispäiväkirjassa on nyt semmoinen asetus, että opettajan on kuuluttava samaan ryhmään opiskelijoiden kanssa, jotta hän näkee opiskelijoiden päiväkirjan. Muissa PIN-aktiviteeteissahan näin ei ole. Niin tässä on nyt 2 tapaa tästä päästä eroon. Silloin jos sulla on tämä kurssi semmoinen, että siellä on vain 1 opiskelijaryhmä, niin silloinhan sun ei välttämättä ole tarvinnut tehdä sinne mitään ryhmiä opiskelijoista erikseen. Ja silloin kun kukaan ei kuulu mihinkään ryhmään, niin
silloin me voidaan ottaa tuolta tuo ei-ryhmiä, tai että tällä ei ole niin mitään merkitystä näillä ryhmillä silloin, jos meillä on niin vähän opiskelijoita kurssilla. Niin nyt kun valitaan ei-ryhmiä ja tallenna ja näytä, niin nyt täältä näkyy sitten kaikki opiskelijat. Tässä näkyy siis kaikki opiskelijat, jotka on tällä kurssilla. Ja sitten täältä voi valita yksittäisen opiskelijan, jonka vastauksia haluaa katsoa. Mutta entäs sitten, jos onkin taas se tilanne, että laitan nyt takaisin tänne ne erilliset ryhmät asetuksen, niin päästään sitäkin ihmettelemään, että jos onkin useampia ryhmiä tällä samalla kurssilla, ja sitten tosiaan käy näin, että en näekään sitä opiskelijoiden edistymistä, niin silloin mennään ja etsitään itsemme täältä osallistujalistasta. Siellä minä nyt olen ja näkyy, että en kuulu mihinkään ryhmään. Ja sitten lisään tuon samaan OP-sisu 24 ryhmä, johon mun opiskelijat kuuluu, niin itselleni ryhmäksi. Ja nyt menen takaisin sinne päiväkirjaan katsomaan, että näkisinkö nyt opiskelijoiden vastauksia, niin nyt ne siellä näkyy. Ja vain näiden opiskelijoiden, jotka kuuluu tähän samaan ryhmään, niin heidän edistyminen ja vastaukset näkyy täällä. Mutta tämmöinen tämä oppimispäiväkirja on. Ja tuo osiot-tyyppinen päiväkirja nimenomaan on mun mielestä nyt se, joka tuo semmoista uutta tähän oppimispäiväkirja-ajatteluun, että sillä vahvistetaan juuri niitä taitoja, mitä tänä päivänä pitäisi opiskelijalla vahvistaa.